Tässä Sami Metelinen, verkkouutiset, Lappeenranta ja kokoomuksen puoluekokouksen päivä 2. Odottelemme tässä parhaillaan puheenjohtajavaalin ääntenlaskennan tuloksia, mutta tässä välissä on sopiva sauma haastatella varapuheenjohtajaehdokasta kansanedustaja Sofia Vikmania. Sofia, millä tavalla kehittäisit kokoomusta itse? No, mulla on pitkä tausta kokoomuksen järjestötyössä ja tämä on maailman upein kansanliike. Ja mä haluan olla sitä vahvistamassa ja mun näkökulma on se, että vain sitä voi uudistaa ja vahvistaa, jonka tuntee ja jonka arvon on ymmärtänyt. Suomi on tällä hetkellä niin isojen haasteiden edessä, että kokoomusta tarvitaan. Me ollaan toki rehellinen vastuunkantajapuolue. Me ollaan viime vuosina kannettu vastuuta kunnissa, eduskunnassa, tehty vaikeitakin päätöksiä. Se on totta ja sitä kokoomuksen pitää tarjota rehellistä politiikkaa. Mutta lisäksi meidän pitää petrata pitkäjänteisessä aate- ja ohjelmatyössä. Sieltä tulee toivo, aate ja arvoista kumpuavat kokoomuksen tavoitteet päivän politiikkaan. Eli tarjotaan totta ja toivoa. Ja mulla on pitkä tausta kokoomuksen aate- ja ohjelmatyössä ja tähän tavoiteohjelmatyöhön, joka on viimeksi tehty perusteellisesti 10 vuotta sitten Joensuun puoluekokoukseen. Siihen haluaisin varapuheenjohtajana tuoda oman osaamiseni käyttöön. Okei, nyt kun miettii, tosiaan niin kuin sanoit, tämä vastuunkanto, niin se on sellainen sana, joka on yhdistetty kokoomukseen, jota kokoomus on pitänyt esillä ja tavallaan toiminta on ollut hyvin johdonmukaista. Mutta sitten munkin mielestä päämäärä on vähän päässyt hukkumaan, että on vähän sillä tavalla, että minkä takia tätä toimintaa tehdään. Mistä sä luulet, että se johtuu ja miten se saisi takaisin? Vastuunkannon pariksi tarvitaan vahva visio tulevaisuudesta. Eli ihmiset ymmärtää, että ikäviäkin päätöksiä joudutaan joskus tekemään, kun me pystytään selvästi viestimään ja kertomaan sen vision kautta, että mihin me ollaan viemässä Suomea. Ja siksi meidän pitää kirkastaa omat tavoitteemme ja visio ja sitten lähteä konkreettisten tekojen kautta toteuttamaan. Niin, ettei tule sellaista fiilistä, että leikataan pelkästään leikkaamisen ilosta. Nimenomaan. Mennään enemmän tuonne substanssipuolelle. Sut tunnetaan ulko- ja turvallisuuspolitiikan moniottelijana ja asiantuntijana kokoomuksessa. Mitkä on sun mielestä sellaisia isomman luokan haasteita? Jätetään nyt se NATO vähän vähemmälle, kun siitä on puhuttu paljon, mutta muuten ulko- ja turvallisuuspolitiikassa. Suomenhan täytyy kaikissa olosuhteissa, oltiin liittoutumattomia tai ei, niin huolehtia omasta uskottavasta puolustuksesta. Toki NATO-jäsenyys vahvistaisi Suomen turvallisuutta. Mutta nyt Eurooppa ja Suomi kohtaa samanaikaisesti useita isoja turvallisuuteen vaikuttavia suuren mittaluokan haasteita. Talous haastaa meitä täällä Suomessa. Tarvitaan lisää työpaikkoja myös laajemmin. Euroopassa talous aiheuttaa huolta turvattomuutta ihmisten elämään. Toisekseen käsillä on suuren mittaluokan turvallisuuteen vaikuttava asia, joka on pakolaiskriisi. Ihmisiä huolettaa tämän lisäksi myös kansainvälinen terrorismi ja lisäksi turvallisuustilanne valtioiden välillä ja erityisesti Itämerellä on hyvin kiristynyt viime vuosina ja Itämeren turvallisuusympäristö on jännittyneempi kuin kertaakaan toisen maailmansodan jälkeen. Eli kokoomuksen pitää huolehtia laaja-alaisesti turvallisuudesta. Mitä kokoomus ja Suomi voi tämän asian suhteen tehdä edistääkseen laajemmalla kansainvälisellä tasolla turvallisuutta? Me tarvitaan kansallisia ratkaisuja, mutta nämä ongelmat, mitä mä kuvasin, on mittaluokaltaan sellaisia, että yksikään kansallisvaltio ei pysty niitä kokonaan yksin ratkaisemaan, jos puhutaan globaalista taloudesta, kansainvälisestä terrorismista, pakolaiskriisistä tai turvallisuustilanteesta Itämerellä, eli kansainvälistä yhteistyötä tarvitaan, ja kokoomus on myös johtava kansainvälisyyspuolue. Minkälainen rooli Euroopan unionilla mielestäsi tässä on? Miten se on onnistunut tähän mennessä, ja miten sitä voisi kehittää? No, me aina joskus keskustellaan Suomessa, että tykätäänkö me Euroopan unionista vai ei. Kyse ei ole nyt siitä, vaan kyse on siitä, että esimerkiksi kansainvälinen terrorismi tai pakolaiskriisi on sen luokan haasteita,
että me tarvitaan Euroopan unionin tasoisia ratkaisuja joka tapauksessa. Eli me tarvitaan Euroopan unionia yhteistyön välineenä ratkoa näitä isoja haasteita. Kokoomus on paitsi tulevaisuuspuolue, niin myös ratkaisukeskeinen puolue. Ja EU on yksi keskeinen organisaatio tai valtioiden yhteistyömuoto, jolla pystytään näihin ongelmiin pureutumaan, koska ne on tosiaan niin isoja, että Suomi yksin ei pysty niitä ratkaisemaan. Toki oma pesä pitää pitää kunnossa ja täällä kaikki mahdollinen, mutta myös EUta tarvitaan. Lopuksi vielä, mitä odotat tältä puoluekokouksen loppuajalta? No nyt me vielä jännitetään, tuolla on äänestys ollut käynnissä ja puheenjohtajavaalin tulosta jännitetään, mutta sen jälkeen mä tietysti odotan sitä, että mut valitaan varapuheenjohtajaksi ja voisin olla kokoomusväen luottamuksen arvoinen laaja-alainen arvopolitiikko, jonka voi heittää kehiin kokoomuksen tavoitteiden ja arvojen puolesta kenen kanssa tahansa keskustelemaan tai neuvottelemaan ja vien kokoomuksen arvoja ja tavoitteita määrätietoisesti todeksi. Kiitoksia oikein paljon Sofia ja onnea varapuheenjohtajavaaliin. Kiitos.